Tervehdys kaikille, jotka katsotte tätä videota. Tuleeko vaimon olla miehelleen alamainen juutalaisten ja roomalaisten mallin mukaan? Efesolaiskirjeen alamaisuutta koskeva jakso alkaa näin. Ja olkaa toinen toisillenne alamaiset Kristuksen pelossa. Miehen tulee siis olla alamainen vaimolleen ja vaimon tulee olla alamainen miehelleen. Efesolaiskirjeen jakso luku 5, jakeet 21-33 muistuttaa erityisesti naisen alamaisuudesta miehensä nähden. Tämä kielii siitä, että ojennukseen on ollut tarvetta. Ehkäpä uskoon tulleet naiset olivat päässeet ymmärtämään, niin kuin Paavali opettaa galatalaisille, että Herrassa ei ole juutalaista eikä kreikkalaista, ei ole orjaa eikä vapaata. Ei ole miestä eikä naista, sillä kaikki te olette yhtä Kristuksessa, Jeesuksessa. Galatalaiskirjeen 3. luku jae 28. Tämän totuuden omaksuminen on voinut olla syynä mahdollisiin ylilyönteihin. Verraten lyhyessä ajassa esiin noussut ajatus tasa-arvosta miesten ja naisten kesken on saattanut olla kimmokkeina hypätä sortamispolitiikasta toiseen äärimmäisyyteen. Ja on ajateltu, ettei naisen pidä enää olla miehelleen alamainen. Tutkitaanpa asiaa tarkemmin. Kyseinen jakso epäsuorasti varoittaa naista alistumasta juutalais-pakanalliseen sortopolitiikkaan, muistuttamalla, että naisen tulee olla alamainen niin kuin Herralle. Mitä sanat niin kuin Herralle tarkoittaa? Paavali tarkentaa, että oikea alamaisuutta on sellainen alamaisuus, mitä seurakunnallakin tulisi olla Kristukseen nähden. Seurakunta ei ole alamainen Kristukselle pakosta, vaan vapaaehtoisesti Kristuksen rakkauden vaikuttamana. Raamatun opetus on selvä. Naisen tulee olla alamainen miehelleen, mutta ei alistua pakanalliseen eikä juutalaiseen alamaisuuteen, mikä puolestaan merkitsisi alistumista miehen sorrettavaksi. Paavali antaa saman viestin Kolossan seurakunnalle: vaimot, olkaa miehellenne alamaiset niin kuin sopii Herrassa. Juutalaiseen ja pakanalliseen alamaisuuteen ei ole lupa alistua, vaan sellaiseen, mikä sopii Herralle, eli on Jumalan mielen mukaista. Lopuksi ajatus koskien Raamatun tulkintaa. Raamatun opetukset tulevat meille tuon aikaisen kulttuurin verhoamina. Monissa asioissa osaammekin etsiä niin sanottuja hengellisiä periaatteita kulttuurin sävyttämistä Raamatun kohdista. Tajuamme esimerkiksi, ettei nykykulttuurissamme rakkautta voi osoittaa kirjaimellisesti pesemällä toinen toistemme jalkoja. Valitettavasti kuitenkin kohdissa, jossa on haluttu nähdä nainen arvovallassa miestä alempana, Raamatun itsensä ilmoittama kulttuuri unohdetaan lähes täysin. Niinpä päädytään siihen, että naisen tulee olla vaiti silloinkin, kun he Raamattua tuntevina ja Jumalan kutsumina olisivat soveliaita opettamaan sanaa ja johtamaan seurakuntaa. Kun Raamatun itsensä ilmoittama kulttuuri ja tilannetausta jätetään huomiotta, saadaan tukea sisarten eliminoimiselle tehtävistä, johon Jumala on heidät varustanut. Seurakuntia lakkautetaan, etsitään työmiehiä, siis miehiä kirjaimellisesti. Ei huomata, että Pyhä Henki on apostolien tekojen mukaan vuodatettu myös palvelijattarien ylle. Mitä siis sanomme? Tarkoittaako Paavalin antama kehotus naisille, ettei miehen tule olla alamainen vaimolle? Ei tietenkään. Totesin jo tämän videon alussa, että Paavali otsikoi koko jakson sanomalla: olkaa toinen toisillenne alamaiset, Kristuksen pelossa.
oli vain tällä kertaa erityinen tarve muistuttaa vaimoja asiasta. Saman luvun lopussa Paavali kehottaa, vaimo kunnioittakoon miestänsä. Eihän tämäkään tarkoita, ettei miehen tule kunnioittaa vaimoa. Olkaamme siis alamaiset toinen toisillemme ja kunnioittakaamme toinen toistamme. Kiitos kun kuuntelit tämän videon. Nyt laittamaan Efesolaiskirjeen opetuksia täytäntöön. Veljet ja varsinkin sisaret palvelemaan täysillä kukin kutsumuksensa ja valmiutensa mukaisesti kotona ja seurakunnassa, ilman ihmisten mielivaltaisia rajoituksia. Jumala teitä kaikkia siunatkoon.